Kalle pitäis minun viime juhannuksen. Ja joo. Mitä Kalle? Edellisen joulun. Mitä Kalle sanoo? Sima. Kyllä sinun viime juhannuksen täytyy tänne. Minä saan sen takia tämän porttarin. Ani sai porttikirja Simme, se on sinunkin kanssa tuli sinulle porttikirja. Moi. Moi, mitä kundi? Pekka 25B, Tinkku. Hei. Pekka 25B. Pulisessio. Pulisessio. Pienet sinne. Pienet.